voidaan ajatella, että tämmöinen jatkuu ihan kautta historian, että Jumala jatkuvasti tuo tietyn teologisen opinkohdan tälleen polttopisteeseen ja haastaa sitä tiettyjen harhaoppien kautta. Ja sitten se lopputulema on, että Jumalan kansa saa vielä entistä enemmän ihmetellä sitten tätä koko Jumalan totuuden niin kuin syvyyttä ja viisautta. Moikka ja tervetuloa Kujalla-podcastiin. Täällä keskustellaan ajankohtaisista asioista ja teologiasta. Tällä kertaa keskustellaan aiheesta, jonka teologinen termi on Kristuksen kaksiluonto-oppi, eli siitä, että miten Jeesus Kristus on täysin ihminen ja myöskin täysin yhtä aikaa Jumala ja mitä kaikkia seurauksia, implikaatioita sillä sitten on. Ja tästä aiheesta tänään keskustelemassa Eelis Halmenmies, joka on pastori Jyväskylästä. Tervetuloa. Oikein paljon kiitoksia Heidi. Kristuksen kaksiluonto-oppi, mitkä on sellaiset jotenkin, jos ajattelet ihan päällimmäiset ajatukset itsellesi, niin mitä siitä tulee mieleen? Joo, voitaisiin sanoa, että Kristuksen kaksiluonto-oppi on siis äärimmäisen keskeinen kristin uskon opinkohta. Ja tällähän viitataan siihen, että miten nyt Raamatun todistuksen mukaan meidän olisi soveliasta ja oikein kuvailla Jumalan poikaa hänen inkarnaation jälkeen. Että me tiedetään se, että miten Johanneksen evankeliumi kuvaa, että se on se iankaikkinen logos, sana, joka itse on Jumala. Ja sitten tämä sana tulee lihaksi ja se asuu meidän keskellä ja me katselemme hänen kirkkautta. Niin kuinka nyt on soveliasta puhua tästä sanasta? Ja se tämmöinen historiallinen, kristillinen, oikea oppisuus sitten lopulta vakiinnuttaa tämmöisen opillisen muotoilun, että Kristus on samanaikaisesti tosi Jumala ja tosi ihminen yhdessä jumaluuden persoonassa. Ja tämä tapahtuu tosiaan silleen, että me säilytetään sekä se inhimillisen luonnon että ne jumalallisen luonnon niin kuin ominaispiirteet ja ominaisuudet. Että kun Raamattu sanoo, että koko se jumaluuden täyteys asuu Kristuksessa, niin samaan aikaan me huomataan sieltä, että kuitenkin Kristus kokee niin kuin ihmisyyden kokonaisvaltaisesti. Kaikki ne heikkouksineen, että Jeesus syö ja juo niin kuin tavalliset ihmiset ja hän kulkee paikasta toiseen ja hän väsyy niin kuin ihmiset. Eli nämä luonnot, jumalallinen ja inhimillinen, ne on hyvin tiiviissä yhteydessä toisiinsa tässä yhdessä persoonassa, mutta ne ei jotenkin niin kuin sekoitu vaan keskenään tai muuta jotenkin toinen toisiaan. Että jos me mietitään näitä varhaiskristillisyyden tämmöisiä opillisia kiistoja ja että missä sitten ensimmäisenä joku osoitti, että tuolla on harhaisia käsityksiä, niin ensin nämä keskittyi siihen niin kuin Jumalan persoonien väliseen suhteeseen. Ennen kaikkea, että miten me ymmärretään isän ja pojan välinen suhde. Ja sitten tässä meille tarkentuu kolminaisuusoppi. Mutta sitten sen jälkeen, kun on tämä selätetty, niin sitten pureudutaan tähän, että no mikä se Jeesuksen persoona oli niin kuin vielä tarkemmin määriteltynä. Miten me ymmärretään Jeesuksen inhimillisyyden ja jumalallisuuden välinen suhde. Ne kaksi ensimmäistä tämmöistä ekumeenista kirkolliskokousta, ne keskittyi tähän kolminaisuusopin toteamiseen ja hahmottamiseen. Mutta sitten se kolmas ja neljäs, ne liittyy enemmän tähän kaksiluonto-oppiin. Ja sitten tässä kysymyksessä on merkittävä tämä Turkissa käyty Kalkedonin kirkolliskokous 451. Kirkolliskokouksissa ja yleisestikin, kun kristillistä oppia tai kristinuskon oppia on kirjoitettu ylös ja on keskusteltu ja pohdittu ja luettu Raamatun tekstejä, että mitenkään nyt sitten tietyt opinkappaleet määritellään, niin useinhan ne on määritelty sellaisessa tilanteessa, että on ollut joku harhaoppi, joka on haastellut sen kristillisen käsityksen, ja sitten sen takia se on pitänyt selventää sit tällaisen kirkolliskokouksen niin kuin opin kautta. Niin oliko tässä tilanteessa sitten joku tällainen harhaoppi, joka oli liikkeellä, minkä takia sitten siellä Kalkedonin kirkolliskokouksessa
päätettiin keskustella asiasta ja kirjoittaa tämä auki. Joo, kyllä, että nimenomaan tässä oli tämmöinen niin sanottu nestorialaisuus liikkeelle. Että jos ajatellaan, että Nestorianus halusi säilyttää jotenkin tämmöisen Jumalan muuttumattomuuden, niin hän ikään kuin päättyi käyttämään sellaista kieltä, että Jumalan inhimillisyys ja jumaluus, ne niin kuin erotettiin tosi kauaksi toisistaan, silleen, että voitaisiin vähän niin kuin puhua jo kahdesta eri persoonasta. Nyt se on vähän kyseenalaista, että uskoko tämä piispa Nestorianus nyt todella sitten näin. Hän määritteli näitä termejä vähän eri tavalla kuin jotkut lännen teologit, mutta kuitenkin niin kuin hänen nimi kantaa tämmöistä niin kuin harhaopin leimaa, ja sitten se antoi tämmöisen lopullisen sysäyksen siihen, että miksi nyt tahdottiin sitten tälleen kirkolliskokouksen tasolla löytää tämmöinen ratkaisu. Ja tosiaan Nestorianus tahtoi säilyttää semmoisen Jumalan muuttumattomuuden, että jumaluudessa ei voi mitään muutosta tapahtua, Jumala ei varsinaisesti voi kärsiä edes ristillä, ja sitten ei ole sopivaa käyttää esimerkiksi tällaisia termejä, niin kuin Neitsyt Mariasta puhutaan termillä Theotokos, eli tällainen kuin Jumalan synnyttäjä. Eli hän näki niin kuin ongelmia näissä asioissa, ja sitten siitä tahdottiin keskustella tälleen kirkolliskokouksen tasolla. Nyt mitä tulee siihen Nestorianuksen näkemykseen, niin haaste ja ongelma siinä näyttää olevan se, että tässä niin kuin nestorialaisuudessa ohitetaan se, että Raamattu itsessäänkin sisältää myös kuitenkin tällaista kieltä, missä viitataan, että no Mariasta puhutaan Herran äitinä, ja sitten Jumalasta hyvin tälleen tiiviisti hänen nimensä yhdistetään kuitenkin siihen, mitä tapahtuu siellä ristillä. Että he ristiin naulitsivat kirkkauden Herran, puhutaan. Tai sitten apostolien teossa luvussa 20 sanotaan, että jopa Herra Jumala omalla verellään on hankkinut itselleen seurakunnan. Eli nyt se näyttää niin kuin perustellulta sanoa, että kuitenkin Jumala itse kärsii, vaikka sitten me ymmärretään, että tämä kärsimys tapahtuu nimenomaan siinä ihmislihan ja ihmissielun tasolla. Eli tässä oli tämä nestorialaisuus, niin siinä oli tällainen näkemys, niin kuin juuri äsken kuvasit, niin sitten näitä harhaoppejahan tai käsityksiä oli monenlaisia, niin sitten yksi oli tällainen käsitys, jossa sitten taas Jeesuksen jumaluutta väheksyttiin tai häntä ei pidetty sitten niin kuin Jumalana varsinaisesti. Joo, kyllä, eli tämä niin sanottu areiolaisuus, niin tämä liittyy sinne jo ennen tätä 451 Kalkedonin kirkolliskokous, niin ne ensimmäinen tämmöinen Nikean kirkolliskokous 325, niin se oli siellä ikään kuin asialistalla, että mikä on se Jumalan ihmisyyden tai Jeesuksen, ei edes Jeesuksen niin kuin ihmisyyden, vaan siis Jeesuksen olemus ylipäätään, että onko se kuinka samanlainen niin kuin Isä Jumalan olemuksen kanssa. Eli Areios oli vähän niin kuin modernit Jehovan todistajat mennyt kyseenalaistaan sen, että onko Isä ja Poika todella edes samaa jumalallista olemusta alkuunkaan. Ja nyt kun me tullaan sitten tähän niin kuin kaksiluonto-oppiin, niin siinä on jo tavallaan oletettu, että tämä areiolaisuus on jo tuomittu harhaoppiseksi. Sitä ei tarvitse enää käsitellä. Mutta niin kuin sanoit, niin tosiaan tämmöiset tunnustukselliset muotoilut kirkon ja seurakunnan niin kuin historiassa, niin nämä usein on tämmöinen vastareaktio tiettyyn harhakäsitykseen. Eli vaikka se Raamatun totuus ei niin kuin sinänsä muutu mihinkään, niin sitten me voidaan ajatella, että se tuodaan kuitenkin tiettyyn semmoiseen uuteen valokeilaan näiden harhaoppien pimeyttä vasten. Ja voidaan ajatella, että tämmöinen jatkuu ihan kautta historian, että Jumala jatkuvasti tuo tietyn teologisen opinkohdan tälleen polttopisteeseen ja haastaa sitä tiettyjen harhaoppien kautta. Ja sitten se lopputulema on, että Jumalan kansa saa vielä entistä enemmän ihmetellä sitten tätä koko Jumalan totuuden niin kuin syvyyttä ja viisautta.
Niin, eli että teologia ja tällainen Jumalan tunteminen, että se on siinä mielessä käytännöllistä, että sitten tosiaankin erilaisten tilanteiden, asioiden kautta, myös ehkä ihan arkisessa elämässäkin ihmiset voi tunnistaa tällaisen ilmiön, että jos sulla on tietynlaisia vaikeuksia tai haasteita elämässä, niin sitten sä ymmärrät Jumalaa tai ymmärrät Raamattua sitten siitä näkökulmasta ehkä paljon selvemmin ja kirkkaammin sitten sen kamppailun kautta, mikä kenties on elämässä ollut. Kyllä, näin. Tiettyjen kärsimysten kautta voittoon mennään tässä, että näin Jumala kirkastaa itsensä läpi niin kuin koko kirkkohistorian. No onko tässä kirkkohistorian sit vaiheessa, että ollut jotakin muita tapoja, joilla sitten on haastettu sitä kaksiluonto-oppia, siis sitä, että Jeesus on täysin ihminen ja täysin Jumala, kuin nämä kaksi, jotka nyt on jo mainittu? Niin, no tosiaan tietyllä tavalla me voidaan ajatella, että jopa siellä niin kuin Raamatun teksteissä itsessään jo nousee näitä ensimmäisiä tämmöisiä kohtia, missä otetaan selkeästi kantaa ja todetaan, että joku tietty tämmöinen Jeesuksen olemusta koskeva väite ei pidä paikkansa. Esimerkiksi kun me katsotaan siellä Johanneksen kirjeessä, missä todetaan se, että jokainen henki, joka tunnustaa Jeesuksen Kristuksen lihaan tulleeksi, on Jumalasta. Eli ihan niin kuin ensimmäiset tämmöiset kristilliset tunnustukset, jotka sanoo, että Jeesus on Kristus, eli hän on nyt se Jumalan lupaama kuningas, joka hallitsee kaikkialla. Mutta toisaalta hän on lihaksi tullut, eli hän on aidosti myös ihminen. Ja nyt tämä Johanneksen kirjassa nimenomaan esitetään antikristuksen oppia vastaan, että Jeesus olisi vaan tälleen näennäisesti tullut lihaksi. Ja voidaan ajatella, että siinä on semmoinen tietty esignostilainen harha, mitä sitten apostoli Johannes jo vastusti. Eli se jotenkin niin kuin, se ei ole raamatullisesti mitenkään yhdentekevä kysymys, että onko Jeesus nyt ihminen vai eikö ole. Tämä liittyy oleellisesti siihen, että miten Jeesus ja Jumala on päättänyt lunastaa koko ihmiskunnan. Ja kuinka kaikki tämä oli kommunikoitu siellä vanhan testamentin profetioissa. Ihan niin kuin Raamatun alkulehdiltä se ensimmäinen profetia, joka sanoo, että nyt tulee tämä käärmeen pään murskaaja, niin siinäkin painotetaan, että hänen täytyy tulla naisen siemenestä. Eli sen Jumalan lupauksen, jos se täyttyy, niin sitten Kristuksen täytyy edustaa sitä samaa ihmisyyttä, jota hän myös tulee lunastamaan. Hänen täytyy olla niin kuin liittopäänä tälle samalle ihmisyydelle. Mutta toisaalta samaan aikaan on välttämätöntä, että Jeesus on myös Jumala itse, koska muuten hän ei voi täyttää niitä Jumalan lain vaatimuksia. Muuten hän ei voi olla se täydellinen sovintouhri, joka kantaa muiden synnit. Mutta tosiaan, kun mietitään niitä harhoja tälleen niin kuin isolla pensselillä, niin me voidaan erottaa, että on niitä harhoja, joissa Jeesuksen ihmisyys ja jumaluus jotenkin viedään liian kauaksi toisistaan, niin kuin tässä nestorialaisuudesta, tai sitten, että ne tuodaan niin kuin liian likeille toisiaan, liian lähelle, että jotenkin ne sekoittuu jo toinen toistensa kanssa keskenään. No tästä päästäänkin sitten siihen opinkappaleeseen, jossa on, että nämä Kristuksen kaksi luontoa ovat niin kuin yhdessä, mutta kuitenkin ne eivät sekoitu keskenään, eivätkä ne muutu, tai mitenkä se nyt meneekään, siihen on ihan oma lauseensa, mitenkin sanotaan, niin avaatko vähän tätä? Niin joo, tosiaan siellä Kalkedonin tunnustuksessa todetaan sitten, että nämä luonnot on olemassa Jeesuksessa, sekä inhimillinen että jumalallinen, sekoittamatta, muuttumatta, jakamatta ja erottamatta. Eli tämmöisiä negatiivisia lausahduksia, missä todetaan, että millä tavalla nämä luonnot on, ja tässä erottaudutaan nyt näistä harhaisista käsityksistä. Ja yksi tällainen harha on nimeltään monofysitismi, missä Jeesuksen niin kuin ihmisyys ja jumaluus sekoitetaan sille, että puhutaan vain yhdestä luonnosta. Monofysis, eli yksi luonto. Ja muuttumisella voitaisiin viitata siihen, että Jeesuksen ihmisyys ei enää olekaan jotenkin todellista ihmisyyttä. Hänestä tulee vähän joku tämmöinen
supermies tai että se ei enää ole niin kuin normaalia ihmisyyttä. Tai sitten, että se jumaluus, joka hänellä on, niin se on jotenkin muuttunut ja se ei enää ole todellista jumaluutta, vaan jotenkin nämä niin kuin muuttuu toistensa kautta. Tai sitten on tämmöisiä käsityksiä, että Jeesuksen jumaluus tai ihmisyys jotenkin vaan niin kuin häivyttää toinen toisensa. Tämmöinen miafysitismi, siinä Jeesuksen ihmisyys vaan vähän niin kuin katoaa jonnekin ja jäljelle jää ainoastaan se jumalallinen luonto lopulta. Ja toisaalta sitten tämmöisiä ajatuksia, että esimerkiksi inkarnaatiossa se Jumalan poika itse luopuu omasta jumaluudestaan ja sitten hän niin kuin jälleen saa sen joko kasteen hetkellä tai ylösnousemuksessa. Tai sitten vaan tosiaan, että jotenkin Jeesuksen ihmisyys on vajaata ihmisyyttä. Ja toinen kolikon puoli on sitten se nestorialaisuus, missä niin kuin nämä erotetaan tosi vahvasti toisistaan. Eli voitaisiin sanoa, että se Kalkedonin määritelmä on lopulta hyvin, vaikka se annetaan tälleen negatiivisen kautta, niin se on hyvin tasapainoinen. Että molempien luontojen ikään kuin ominaispiirteet tahdotaan säilyttää vahvasti. Ja voidaan toisaalta kuvata Jeesusta, että hän on se kirkkauden Herra ja itse Jumala, mutta toisaalta painottaa sitä, että hän on myös ihminen, todellinen ihminen ja välimies ihmisen ja Jumalan välillä. No puhutaan hetken kuluttua siitä, että mitä kaikkea tämä ruumillisuus ja ylösnousemus ruumis ja niin edespäin, mitä kaikkia vaikutuksia sillä on, mutta ehkä tässä välissä on pakko kysyä, että minkä takia se on pelastusopillisesti niin tärkeää, jos vielä, sä siihen jo vähän viittasitkin tuossa aikaisemmin, mutta jos vielä kertaat, että minkä takia se on niin tärkeää, että Jeesus tosiaan on täysihminen, täysjumala, että tämä kristillisen uskon tai kristillisen evankeliumin sanoma voisi toimia tai voisi olla totta? No se on välttämätöntä sen tähden, että jos Jeesus ei ollut todellinen ihminen, ei hän voi täyttää silloin niitä Messias-profetioita, jotka niin kuin kommunikoi hänen syntyperän. Että hän ei voisi edustaa ihmiskuntaa, jota hän on nyt tullut lunastamaan. Jeesus ei voi myöskään hukata ihmisyyttä esimerkiksi siinä ylösnousemuksessa tai taivaaseen astumisessa, niin kuin tänä päivänä monet opettaa, koska sitten tämä tuhoaa niin kuin perustavalla tavalla sen Jeesuksen välimiehen roolin. Ensimmäisessä Timoteuskirjassa Paavali nimenomaan painottaa sitä, että se Jeesuksen välittäjän rooli liittyy hänen ihmisyyteen. Että Jumala on yksi on myös välittäjä Jumalan ja ihmisen välillä, ihminen Kristus Jeesus. Eli jos me häivytetään Jeesuksen ihmisyys, se perustavalla tavalla tuhoaa Jeesuksen ylipapillisen työn oman kansan puolesta. Hebrealaiskirjassa todetaan se, että Jeesuksen piti tulla kaikessa veljensä kaltaiseksi, jotta hänestä tulisi tämä lautias ylipappi. Eli tämä vaikuttaa hyvin selvältä. Mutta sitten toisaalta me ei voida myöskään olla puhumatta siitä, että Jeesuksen on oltava Jumala. Ja jälleen ne Messias-profetiat itsessään niin kuin alleviivaa tätä, että lopulta se on se Herra itse. Tässä Jahve itse tulee olemaan oman kansansa kuningas ja hän itse tulee lunastamaan oman kansansa. Ja hän on se Immanuel, Jumala meidän kanssa. Eli ellei Jeesus ollut Jumala, hän ei voi silloin täyttää näitä Jumalan lain vanhurskaita vaatimuksia. Hän ei voi kantaa sitä iankaikkista rangaistusta, mikä syntien tähden meille kuuluu. Eli vain se Jumalan karitsa, jonka Jumala itse katsoo itselleen ja hän itse tulee täksi karitsaksi, niin vain tämä voi kantaa maailman synnit. Raamatussa kerrotaan, että Jeesus nousi ylös haudasta ja sitten ilmestyi useita kertoja opetuslapsille ja jotka sitten tietenkin todistivat tästä tapahtumasta eteenpäin ja niin kristin uskon sanoma alkoi levitä. Mutta näissä tilanteissa, joissa Jeesus ilmestyi opetuslapsille, niin hän pystyi ilmaantumaan keskelle huonetta ja katoamaan, eli hän oli ruumiissa, mutta kuitenkin hänen ruumiinsa oli selvästi erilainen kuin se ruumis, missä me ihmiset täällä maan päällä ollaan. Niin mitä Raamattu meille opettaa sitten tästä Kristuksen jotenkin ylösnousemusruumista, että minkälainen se on? Joo, voitaisiin sanoa, että se on hyvin
hämmästystä herättävä ja ihmetystä herättävä, ja monestihan tähän liittyy se niin kuin sanonta tai ajatus ainakin ihmisillä, että Jeesus vaan kävelee niin kuin joku haamu seinien läpi sitten, kun hän ilmestyy tuolla. Mutta ehkä siinä meidän on hyvä huomata, että Raamattu ei tälleen eksplisiittisesti myöskään totea, että niin kuin sanot, siellä Jeesus vaan ilmestyy heidän keskelle. Hän tulee heidän keskelleen, tai hän näyttäytyy opetuslapsilleen. Ja sitten siellä on niitä tekstejä, mitkä sanoo, että Jeesus vaan yllättäen niin kuin katoaa näiden opetuslasten keskeltä ylösnousemuksen jälkeen. Ja nyt tämä näyttää siis viittaamaan siihen, että todella Jeesus ilmestyy omilleen ja tapahtuu jotakin, mikä meidän käsityskyky on niin kuin vaikea päästä kiinni, että mitä siinä tapahtuu. Me ei koeta ihmisyyttä tällä tavalla. Ja tässä on tietty mysteeri meille vielä. Se on tässä vaiheessa niin kuin meille ilmoitettu Raamatussa, että näin Jeesus kokee ja tekee, mutta me ei niin kuin henkilökohtaisesti tätä näin koeta, kun me emme ole siinä ylösnousemusruumissa. Ja siksi meidän on myös hieman silleen varomatonta lähteä tosi varmasti niin kuin väittämään, että mitä nyt tapahtui siinä Jeesuksen ylösnousemuksen niin kuin ruumiillisella kokemuksen tasolla, että menikö hän nyt seinien läpi vai ei. Mutta kuitenkin se tapa, millä Jeesus ilmentää itsensä siellä ylösnousemuksen jälkeen, niin se jälleen viittaa siihen, että Jeesus on edelleen todellinen ihminen ja hän on todellinen Jumala. Nyt vaan hän on kirkastetussa ihmisyydessä. Hän ei ole enää siinä ikään kuin ensimmäisen Aadamin kaltaisessa ihmisyydessä. Ja hän on tullut tähän kirkkauteen vastauksena siihen, että isä on korottanut hänet, kun poika on ollut kuuliainen aina sinne ristin kuolemaan saakka. Sen tähden hänet on korkealle korotettu. Mutta siinä on hyvä painottaa sitä, että ylösnousemusruumis on kuitenkin tämmöinen konkreettinen, todellinen ruumis. Se on aito niin kuin lihaa ja luita sisältävä ruumis. Niin kuin Jeesus siellä toteaa omilleen, siellä, kun ilmestyy heidän keskelle, hän sanoi, että ei hän hengellä ole lihaa eikä luita niin kuin te näette minulla olevan. Ja toisaalta tässä tulee vielä muistaa sit se, että tämä on juurikin myös se sama ruumis, joka oli ristiinnaulittu. Eli tämä ei ole joku toinen ruumis, vaan nyt se on se sama ruumis. Juuri se ruumis on noussut sieltä haudasta ja hauta on tyhjä. Siellä haudassa ei makaa joku toinen ruumis samaan aikaan. Eli Jeesus ei ole henkiolento ylösnousemuksen jälkeen. Jos Jeesus sanoi, että Jumala on henki, jumaluuteen ei oleellisesti kuulu se, että on lihaa ja luita. Mutta nyt Jeesuksella on lihaa ja luut edelleen. Eli hän on aidosti ihminen. Ja kuitenkin samaan aikaan hän on Jumala. Me nähdään, että ylösnousemuksen jälkeen opetuslapset hyvin selkeällä tavalla palvoo Jeesusta. Tuomas sanoo, että minun Herrani ja Jumalani. Ja hän osoittaa nämä sanat Jeesukselle ja Jeesus ottaa ne vastaan ja ei mitenkään kiellä tai kumoa tätä. Ja siitä me tiedetään, että se ruumis oli tosiaankin sama, että hauta on tyhjä, mutta sitten myöskin siitä, että sitten kun Jeesus ilmestyi niille opetuslapsille, niin esimerkiksi Tuomakselle Jeesus sanoi, että sä voit koskea näitä naulan jälkiä. Niin, kyllä. Että laita kätesi tänne naulan jälkiin tai sitten jopa sinne kylkeen ja kokeile, että selkeästi kyseessä on sama ruumis. Mikä herättää tietenkin mielenkiintoisen kysymyksen sitten siitä, että minkälainen meidän ylösnousemusruumiimme tulee olemaan ja mitä itse asiassa tämä nyt sitten opettaa meille, se, että Jeesus on noussut ylös ja mitä me tiedetään Raamatun perusteella nyt siitä Jeesuksen ylösnousemusruumiista, niin mitä se opettaa meille siitä, että mitä meille ihmisille tulee tapahtumaan, kun nousemme ylös sitten eräänä päivänä. Joo, ehkä ensimmäinen juttu, mikä tulee muistaa, on se, että meidän kokemus tulee olemaan hyvin samankaltainen kuin Jeesuksen kokemus. Että jos ajatellaan, että Jeesus on se meidän edustajamme todella toisena Aadamina, hän edustaa omaa kansansa, niin sitten se, mitä tapahtuu Jeesukselle, mitä käy sille päälle, käy myös sille ruumiille. Jos meidän Herra kuolee ja kärsii,
no me voidaan odottaa, että no, meidänkin tulee kuolla ja kärsiä. Mutta sitten, jos hän nousee kuolleista tälleen kirkastettuna ja hän ei voi enää kärsiä tämmöistä katoavaisuutta ja heikkoutta, niin sitten me voidaan odottaa, että meillekin käy samalla tavalla. Et Jeesus sanoo, että tulee se aika, kun kaikki, jotka on haudoissa, kuulee hänen äänen. Hän sanoo, että jokainen, joka tulee hänen luokse, hän herättää heidät viimeisenä päivänä. Ja Raamattu puhuu siitä, että Jeesus on ensihedelmä kuolleista herätetyistä, ikään kuin ensimmäinen, joka on noussut tähän kirkastettuun ihmisyyteen. Mutta sitten se ensihedelmä, nimenomaan se antaa ymmärtää, että nyt on tulossa myös se myöhempi hedelmä. Ja niin kuin on todettu jo, että monella tavalla se kirkastetun ihmisyys, niin se on meille vielä käsittämätöntä. Johannes sanoo sen kirjeessään, että nyt me olemme Jumalan lapsia, mutta ei ole vielä käynyt ilmi, mitä meistä tulee. Me tiedetään, että me tullaan Jeesuksen kaltaiseksi silloin, kun Jeesus ilmestyy, mutta me ei niin kuin päästä siitä vielä täysin kiinni, mitä meistä tulee. Mutta niin kuin Jeesuksen ruumiilla, joka laitettiin hautaan, ja hänen ylösnousemusruumiilla oli tämmöinen selkeä yhteys, niin me voidaan ajatella, että meidänkin tämänhetkisellä lihallisella ruumiilla ja sitten sillä ylösnousemusruumiilla tulee olemaan myös aito, elävä yhteys toisiinsa. Ja ehkä Paavali siellä ensimmäisen korinttilaiskirjan luvussa 15 alleviivaa juuri tätä pointtia, kun hän sanoo, että se mikä kylvetään alhaisuudessa, se nousee kirkkaudessa. Mikä kylvetään heikkoudessa, nousee voimassa. Ja mikä kylvetään tämmöinen sielullinen ruumis, niin sitten nousee hengellinen ruumis. Eli hän käyttää tämmöistä siemen analogiaa tähän. Eli kasvin siemen ja sitten mikä kasvi siitä nouseekaan, niin kyllä me tiedetään, että ne näyttää hyvin erilaisilta ja niillä on jopa erilaisia toimintoja toisiinsa nähden. Mutta kuitenkin se kasvin varsi nousee nimenomaan juuri siitä siemenestä. Ja samoin me voidaan ajatella, että meidän kirkastuneella ja tällä voimallisella toisen Aadamin kaltaisella ylösnousemusruumiilla, sillä on aito yhteys siihen, mikä on kylvetty. Sekin nousee juuri siitä samasta. Eli me saadaan edelleen jollain tavalla ilmentää sitä, mitä me olimme täällä ajassa myös niin kuin inhimillisellä tasolla. Sillä on yhteys siihen kirkkauteen, mikä meitä odottaa. Niin, että olemme tunnistettavia, että kyllähän sitten opetuslapsetkin tunsivat Jeesuksen sitten, kun ehkä heidän, Raamatussa taidetaan sanoakin, että heidän silmänsä oli vähän niin kuin sokaistu, että sen takia he ei aina tunnistanut esimerkiksi Emmauksen tiellä sitten Jeesusta, joka kulki heidän kanssaan. Joo, kyllä, se on ihan hyvä huomio siinä kanssa, että Jeesus todella, kun hän ilmestyy näille Emmauksen tien kulkijoille, niin siinä Luukkaan evankeliumi todella toteaa, että heidän silmänsä olivat sokaistuneet. Ei niin, että Jeesus oli jotenkin ottanut vaan jonkun erilaisen mahdottoman muodon, että ei tämmöistä voi tunnistaa Jeesukseksi, vaan että heidän silmänsä oli sokaistu tälleen yliluonnollisella tavalla, että he ei sitä käsittäneet. Mutta sitten Jumala avasi heidän silmänsä näkemänsä. No, tässä on puhuttu monista eri tällaisista harhaopeista liittyen siihen, että Kristus on sekä ihminen että Jumala. Niin mitkä on, me ollaan puhuttu nyt niin tällaisista historiallisista harhaopeista, niin onko jotakin sellaisia tänä päivänä erityisiä ajatuksia tai harhaoppeja, jotka sitten haastaa tämän Kristuksen kaksiluonto-opin? Ehkä semmoinen hyvin selkeä haastaja on se, joka usein sitten koputtelee ihmisten ovelle, eli nämä Jehovan todistajat. He siis edustavat tätä modernia areiolaisuutta, missä Jumalan koko niin kuin isän ja pojan välinen olemus nähdään niin kuin erilaisina. Että heille Jeesus alun perinkin oli vaan tämmöinen ensimmäinen luotu enkeliolento, ja sitten ylösnousemuksen jälkeenkään hän ei enää ole ihminen, hän on kadottanut sen ihmisyyden jonnekin, ja nyt hän on vaan taas tämmöinen enkeliolento. Jotkut tämmöiset ryhmittymät erinäisistä syistä päätyy kyseenalaistaan myös nykyään Jeesuksen
ihmisyyden nimenomaan sen ylösnousemuksen jälkeen. Ja tietyt täyspreteristit, jotka sanoo, että tämä Jeesuksen ruumiillinenkin, tai ei vain Jeesuksen, vaan kaikkien ihmisten niin kuin ruumiillinen ylösnousemus on tapahtunut vuonna 70, niin he päätyy hukkaamaan sen Jeesuksen ihmisyyden ja painottaa, että ainoastaan kyseessä on tällainen hengellinen ylösnousemus. Sitten voi olla tiettyä tämmöistä niin kuin, modernia antikatolisuutta, mikä ilmenee sitten siten, että me ihmiset kyseenalaistaa näitä historiallisia tunnustuksellisia muotoiluja, mitkä liittyy kolminaisuuteen tai kristologiaan. Ja sitten tämä saattaa helposti johtaa siihen, että nyt päädytään edustamaan jotain tämmöistä varhaiskristillistä harhappia uudestaan. No sitten on tietysti, jos mennään enemmän tuonne niin kuin karismaattisiin piireihin, niin siellä löytyy esimerkiksi tämmöinen kenoottinen harha, missä ajatellaan, että Jeesus tyhjentää jumaluuden itsestään, kun hän tulee tänne maan päälle, ja hän ikään kuin toimii täysin 100-prosenttisena ihmisenä tässä maan päällä ilman sitä jumaluutta. Ja tosiaan tämmöisissä tietyissä karismaattisissa piireissä sitten ajatellaan, että no, näin meidänkin tulisi sitten ikään kuin kyetä ihmisenä samoihin asioihin, mitä Jeesus toimii ja tekee ihmisenä. Eli tämmöiset ihmeet ja kenties synnittömyys jopa, niin kuin Jeesuksella oli. No sitten jos mennään tuommoiseen niin liberaaliteologian puolelle, niin siellähän niin kuin lähtökohta on, että kyseenalaistetaan, että eihän Jeesus ole edes Jumala. Että Jeesus on jotenkin tälleen funktionaalisesti, toiminnallisesti ehkä joku hän edustaa Jumalaa, mutta ei mitenkään tälleen niin kuin olemuksen tasolla. Tai jotenkin, että Jeesuksella on tämmöisiä vahvoja tuntemuksia Jumalasta. Tämmöinen joku Kristushenki hänellä on, mutta että ei hän kuitenkaan ole Jumala todellisesti. Mutta sitten on ihan mielenkiintoista, että ihan tälleen protestanttisissa piireissä on myös tietynlaista niin kuin keskustelua siitä, että oletko sä vähän niin kuin tommoinen nestorialainen tai oletko sä vähän niin kuin jotain muuta vastakkaista näkemystä. Esimerkiksi kun ajatellaan, että miten luterilaiset ja reformoidut käy keskustelua keskenään, niin se luterilaiset saattaa esittää, että nyt se reformootien näkemys menee liikaa sinne nestorialaisuuden puolelle, ja sitten puolestaan luterilaisia saattaa kritisoida, että nyt siinä liikaa niin kuin hämmennetään se ero Jeesuksen ihmisyyden ja jumaluuden välillä. Eli kyse on siitä, että mitkä nämä jumalalliset ominaisuudet olisi kommunikoitavissa tällainen vapaasti Jeesuksen ihmisyyden kautta, ja tähän sitten vie myös erilaiseen ehtoolliskäsitykseen. No vielä jos miettii tämmöisiä moderneja kristittyjä, joilla on vähän erilainen ehkä käsitys Jeesuksesta, niin sitten voidaan ajatella esimerkiksi tämä tunnettu kristitty apologi William Lane Craig. Hän edustaa tämmöistä, mikä toisessa ekumeenisessa kirkolliskokouksessa tuomittiin itse asiassa harhaopiksi, tämmöinen apollinarianismi, missä niin kun, tälleen kaksiluonto-opin näkökulmasta siinä kyseenalaistetaan, että onko se Jeesuksen ihmisyys todellista ihmisyyttä, kun nyt apollinarianisti sanoo, että se Jumalan sana, logos, ikään kuin ottaa sen inhimillisen mielen paikan ihmisestä. Et jotkut näistä on tämmöisiä ilmeisen harhaisia käsityksiä, jotka johtaa sitten ihan, että Jeesuksen sovitustyö kyseenalaistetaan vahvasti. Ja niin kuin, että se näyttäisi, että se johtaa ihan toisenlaiseen evankeliumiin, ellei sitten niin kuin vähintäänkin hämärtää evankeliumia. Ja toiset on sitten enemmän ja vähemmän tämmöisiä, että me voidaan niin kuin hyvällä omalla tunnolla edelleen pitää näitä ihmisiä kristittyinä ja silti ajatella, että nämä näkemykset ei välttämättä ole niinkään tuhoisia. Ja siinä on niin kuin paikka tuommoiselle rakentavalle keskustelulle. Mutta niin sen tahtoisin ehkä niin kuin jättää, että joka tapauksessa meidän on äärimmäisen tärkeää muistaa, miten tärkeä kysymys tämä on. Että siis ellei Jeesus ollut tosi ihminen ja tosi Jumala, niin sitten me ollaan synneissämme edelleen.
Mutta koska Jeesus oli tosi Jumala ja tosi ihminen, ja hän ylösnousi ja voitti kuoleman ja edustaa meitä nyt uudessa ihmisyydessä, niin tähän perustuu myös se meidän autuas toivo. Ja nyt me ollaan saatu synnit anteeksi. Meillä on syytä odottaa, että me muutetaan eräänä päivänä hänen kaltaiseksi ihmisyydessä. Ja me saadaan lopulta periä kaikki yhdessä Kristuksen kanssa. Kyllä, ja ehkä tässä sitten vielä tähän loppuun voisi kysyä, että jotenkin, että niin kuin tämä on tällainen tärkeä keskeinen teologinen kysymys ja on monia muitakin tärkeitä keskeisiä teologisia kysymyksiä, niin jotenkin tuolla puolella on oja ja tuolla puolella on allikko, että mitenkä tavallinen kristitty jotenkin voi vahvistua siinä sun mielestä, että jotenkin ne tai asiat voisi pysyä niin kuin selkeänä, tarpeeksi selkeinä omassa mielessä, niin mitä sä ajattelet, että mitenkä tällaista voi tällainen kristitty vahvistaa? No, tässä mä sanoisin, että on äärimmäisen tärkeää niin kuin säilyttää semmoinen terve ja nöyrä suhtautuminen niin kuin kirkkohistoriaan ja niihin kaikkiin, että me ei tosiaan olla ensimmäinen kristitty sukupolvi. Tässä on muutama muukin kristitty vuosituhansien aikana näistä keskustellut, ja sillä tavalla niin kun et tulisi välttää sellaista jotenkin uutuushenkistä ajatusta, että nyt mun täytyy jotenkin keksiä jotain uutta. Että se on aina niin kuin, jos mennään tutkimusmaailmaan, niin siellä on aina se paine tietyllä tavalla, että nyt sun täytyy keksiä jotain uutta ja hienoa. Että siis lopulta Raamatusta meidän ei ole tarkoitus löytää jotain uutta ja hienoa. Siellä on aina uutta ja hienoa meille, koska meillä on kaikkea koko Raamatusta ymmärretty, mutta että säilyttää se nöyryys siinä, että mun tarkoitus on yhtyä siihen, mikä oli kertakaikkisesti annettu apostoleille ja profeetoille ja minkä päälle sitten koko seurakunta vuosituhansien varassa niin kuin rakentuu. Ei ole tarkoitus niin kuin lähteä seilaamaan näiden ulkopuolelle. Ja tässä on hyvä tämmöiset niin kuin, oikea-oppisuuden raamit antaa nämä vanha kirkolliset tunnustukset. Ja niitä ei kannata lähteä tälleen helposti ylittämään. Ja sitten tietysti, että miten välttää monet ojat ja allikot, on se, että sulla on itselläsi terve seurakuntayhteys ja sulla on elämässäsi näitä ihmisiä, jotka on sitoutuneet myös, niin kuin, mikä on todettu terveeksi kristilliseksi uskoksi ja tälleen ajan kestäneeksi, jotka pystyy auttamaan sinua Raamatun opetuksessa ja sen tutkiskelussa. Eli rohkaisen kaikkia käymään seurakunnassa ja etsimään itselleen ne paimenet ja ne opettajat, jotka sitoutuu Raamatun sanaan erehtymättömänä Jumalan sanana ja pyrkii sitä opettamaan systemaattisesti, kokonaisvaltaisesti, ei vaan silleen, että nyt mulla on oma tämmöinen hobby horse, joku tämmöinen, millä mä tahdon ratsastaa tässä kristillisellä kentällä ja jotenkin semmoinen, joka ottaa niin kuin kristillisen uskon kokonaisvaltaisesti tosissaan. No sitten vielä ihan viimeinen kysymys, että mitä ajattelet, että mitkä on sellaiset käytännön sovellukset kristityille tästä asiasta, siis tästä Kristuksen kaksiluonto-opista, koska sitten osalle kuulijoista tämä voi olla vähän, että no okei, selvä juttu, mutta se nyt ei koske mun jotenkin arkista kristillistä elämää niin kovin paljon, tai siltä se voi tuntua, niin onko sulla jotakin sellaista ajatusta siitä, että mitenkä kristitty voi jotenkin soveltaa tätä totuutta omaan elämäänsä? No kyllä mä ajattelen, että sillä on äärimmäisen niin kuin lohdullisia elementtejä sillä, että ajattelee ja mietiskelee sitä Jeesuksen ihmisyyttä. Että se on nimenomaan se, että Jeesus tulee ja kärsii ja kokee kaikki asiat tässä elämässä, niin kuin kaikki kiusaukset hän kokee niin kuin kuka tahansa ihminen, mutta kuitenkin ilman syntiä. Mutta että juuri sen takia sitten Jeesus voi sympatisoida meidän kanssa niissä kärsimyksissä. Ja jopa se, että Jeesus kuolee tavallisen ihmisen kuoleman. Eli hän kuolee niin kuin tavallinen ihminen kuolisi ja hän käy sen kuolemankin läpi. Hän astuu tuonelaan ja hän menee sinne, minne kuolleet menee. Mutta sitten sielläkin hän niin kuin potkii ikään kuin tuonelan portit nurin ja hän voittaa kuoleman. Kuolema ei voinut häntä pidättää.
Eli tämmöisissä suurissa elämän tuskissa, kärsimyksissä, jopa kuoleman hetkellä, se on äärimmäisen lohdullinen ajatus, että minun Jumalani ei ole vaan tämmöinen jotenkin kaukainen, etäinen, että hän ei voisi millään tavalla samaistua minuun, vaan hän tulee hyvin lähelle sitä ihmisen, ja siis nimenomaan kokee ihmisyyden, niin kuin me koemme ihmisyyden. Ja toisaalta sit siinä on se niin kuin kääntöpuoli, että jos Jeesus näin koki, jos me saamme näin kokea, ja jos meidät on liitetty Kristukseen, ja nyt hän on ylösnoussut, kirkastettu, niin siinä on valtava toivo, että me saamme myöskin kokea sitten sen kirkastetun ylösnousemustoivon hänessä. Kiitoksia pastori Eelis Halmenmies ja kiitos näistä rohkaisevista ja lohduttavista sanoista myös tässä lopussa. Kiitoksia, hei. Ja kiitos myös kaikille kuulijoille ja katselijoille. Palautetta voi lähettää osoitteeseen kujalla.podcast@gmail.com ja tukea voi patreon.com/kujalla osoitteesta. Palataan taas uusin aiheen asiaan ensi kerralla. Moi moi!